Suomalaisjoukot taistelevat kortteli korttelilta vahvasti linnoittautunutta neuvostoarmeijaa vastaan. Hyytävässä yli 30 asteen pakkasessa. Kyseessä on Karhumäen kaupunkitaistelu ja tämä on Battlefield Finland. Ensin on kuitenkin palattava tilanteeseen ennen taistelua. On kesä 1941 ja Suomi on Saksan rinnalla käynnistänyt hyökkäyksen Neuvostoliittoa vastaan. Suomen armeijan nopeasti edennyt hyökkäys saavuttaa 5 kuukaudessa Äänisen pohjoispäässä sijaitsevan Karhumäen kaupungin laitamaan. Kaupungin valtaaminen mahdollistaisi Suomen armeijalle hyökkäysvaiheen viimeisen tavoitteen, puolustuslinjan muodostamisen Äänisen ja Seesjärven väliin. Näin saavutettaisiin mahdollisimman edullinen puolustusasema, joka hyödyntäisi parhaalla mahdollisella tavalla alueen suuria vesistöjä. Alueena Karhumäki on vahvasti linnoitettu noin 4 kilometriä pitkä ja 2 kilometriä leveä taajama, jonka halkaisee 2 osaan läpivirtaava Kumsajoki. Kaupungin pohjoisosassa sijaitsee vahvasta kivestä rakennettu 4-kerroksinen kaupungin hallintorakennus, jonka vieressä sijaitsee yhtä korkea hotelli. Muun asutuksen jäädessä matalammaksi avautuu molempien rakennusten ylimmästä kerroksesta näkymä koko kaupunkiin. Kaupungin eteläpää taasen koostuu tiheästi rakennetuista 1- ja 2-kerroksisista puutaloista, joiden kellareihin, kivijalan suojaan, kaupungin puolustajien on hyvä linnoittautua. Etelä- ja pohjoispään yhdistää yhdeksi kaupungin läpikulkeva Muurmanin radan lounaishaara, joka ylittää Kumsan keskellä kaupunkia. Suomen armeija on välttänyt hyökkäysvaiheessa kaupunkitaisteluja pyrkimällä saartamaan suuret asutuskeskukset, jolloin saarrostusuhan alainen puolustaja on vetäytynyt kaupungista. Tällä kertaa neuvostoarmeija ei aio kuitenkaan vetäytyä. Se on määrätty pitämään Karhumäki hinnalla millä hyvänsä. Vastassa on ainakin maastoon kaivautuneet neuvostodivisioonat 37, 71 ja 313. Suomalaiset ovat asettuneena kaupungin ympärille puolikaaren muotoon valmiina lopulliseen hyökkäykseen. Ylemmästä puolikaaresta vastaa toisen armeijakunnan 4. divisioona, joka koostuu jalkaväkirykmenteistä 35, 25, 26 sekä kevyestä osastosta 14. Alemmalla puolikaarella on valmiudessa 7. armeijakunnan 1. divisioona, joka koostuu jalkaväkirykmenteistä 60, 45 ja 56. Varsinaiseen tietä pitkin etenevään läpimurtoon valmistautuvat kevyen osaston takana oleva vahvistettu 1. jääkäriprikaati sekä heti sen takana 2. jääkäriprikaati. Tykistöä on hyökkäystä varten varattu 8 patteristoa, joka tarkoittaa melkein 100 tykkiä. Lisäksi 2. lentorykmentti on varattu pitämään ilmatila suomalaisten hallussa hyökkäyksen ajan. Vahvistettua 1. jääkäriprikaatia kutsutaan myös nimellä Osasto Lagus, ja se on vahvistettu talvisodassa sotasaaliiksi saaduilla T-26 ja T-28 panssarivaunuilla sekä 1 modernilla T-34 panssarivaunulla, joka on saatu saaliiksi hyökkäysvaiheen alussa. Osasto Lagus on jaettu 3 taisteluosastoon, joista ensimmäisenä liikkeelle lähtisi taisteluosasto Hynninen. Hynnisen taisteluosaston jääkäripataljoonaa on vahvistettu pioneerijoukkuella sekä 5 kevyellä T-26 vaunulla, 4 raskaalla 28 vaunulla sekä 1 T-34 vaunulla.
Tunti Hynnisen perässä seuraisi taisteluosasto Komonen, jonka jääkäripataljoonaa on vahvistettu 10 kevyellä T-26-vaunulla. Viimeisenä seuraa perässä Häkkinen, jonka jääkäripataljoonaa ei ole tukemassa panssarivaunuja. Kaikilla osastoilla on myös käytössään panssarin torjuntatykkejä. Hyökkäys alkaa kello 4 ammutulla keskityksellä JR-25 ja JR-26 lohkoilla. JR-26 hyökkäys sivusuunnassa yllättää vihollisen ja rykmentti pääsee nopeassa tahdissa etenemään kohdaten vain hajanaista vastarintaa. JR-25 hyökkäys taasen hyytyy heti alkumetreillä vihollisen esteisiin ja vastarintaan. Hyökkäyksen tääelementin, vahvistetun ensimmäisen jääkäriprikaatin aamu ei myöskään ala lupaavasti. Yli 30 asteen pakkanen on jäädyttänyt vaunujen tykkitornit paikoilleen, eikä vaunujen moottoreita tahdota saada käyntiin. Aikataulussa kokoontumispaikalle pääseekin vain 4 vaunua, joista kaikkien tykkitornit eivät käänny. Hyökkäystietä pitkin määrätään kuitenkin käynnistettäväksi ajallaan. Edellispäivänä on myös tiedustelutietoon perustuen päätetty, että jääkärit hyökkäävät yllätyshyökkäyksenä ilman tykistön tulivalmistelua. Kello 8 saadaan ensikosketus viholliseen, joka puolustautuu miinoitetun sillan tuntumassa. Jääkäripioneerit saavat kuitenkin sillan miinoitteet ja räjähdepanokset nopeasti puretuksi, ja etumaisena etenevän taisteluosasto Hynnisen hyökkäys pääsee jatkumaan. Vastarinta kuitenkin vain vahvistuu kohti Järvikannasta. Neuvostojoukot tulittavat tietä pitkin etenevää osastoa molemmin puolin levittäytyviltä kukkuloilta. Järvikannaksella kohdataan ensimmäiset katetut bunkkerit, joiden vaimentamisessa panssarivaunut ovat korvaamaton ase. Kello 10 pääpuolustuslinja Järvikannaksella murtuu ja vihollinen aloittaa nopean perääntymisen kaupunkiin. Sillä välin JR-26 on saavuttanut tien viereisellä Kukkulalla sovitut asemat ja asettunut puolustukseen odottamaan Hynnistä. Kun Hynnisen taisteluosasto saavuttaa kello 10.15 Kukkulan maaston, tapahtuu kuitenkin väärinkäsitys. Kaikilla JR-26 sotilailla ei olekaan sovitun mukaisesti lumipukua ja etenevät tankit avaavat tulen kohti JR-26 miehiä. Onneksi tilanteesta selvitään haavoittumisilla. Noin varttia myöhemmin Hynninen saavuttaa kaupungin laidan ja tasan kello 11 rautatielinjan. Vihollinen taistelee kuitenkin kiivaasti vastaan ja eteneminen on hidasta. Saaliksi saadaan muun muassa 2 vihollisen kenttäkanuunaa, joiden piiput on ammuttu tulikuumiksi. Saavutetulta rautatielinjalta Hynnisen taisteluosasta jatkaa eteläiseen kaupunginosaan mukanaan vain 1 raskas panssarivaunu. Päivän mittaan panssarivaunuja on saatu toimintakuntoisiksi lisää, mutta raskaista panssarivaunuista käyntiin on saatu ainoastaan 3. Hynninen päättää kuitenkin jättää näistä 2 vartioimaan saavutettua rautatielinjaa perässä seuraavalle Komosen taisteluosastolle. Hynnisen taisteluosasto jakaantuu kaupungin eteläpään valtaamiseksi 2, josta pääosa hyökkää suoraviivaisesti rautatielinjaa kaupungin läpi ja osa kiertää idempää. Vahvistetun jääkäriprikaatin komentaja Ruben Lagus onkin kuvannut panssariaseen käyttöä häikäilemättömäksi etenemiseksi teiden suunnassa sivustojen kustannuksella. Tällä tarkoitetaan suoraviivaista etenemistä, jossa sivuille jääviä vihollisia ei jäädä puhdistamaan maastosta. Kello 13 kaupungin eteläpään korkea Kukkula onkin otettu jo haltuun. Ympäristössä itsessään on kuitenkin vielä runsaasti neuvostojoukkoja, jotka tulittavat kasarmin alueelta suomalaisten hallussa olevaa Kukkulaa. Samaan aikaan lännempänä JR-60 hyökkäys Kumsajoen eteläpuolella on jumiutunut paikoilleen. Hyökkäys on onnistunut saartamaan vihollisosaston mottiin,
Mutta sitkeästi vastaan taisteleva vihollinen ei suostu antautumaan. JR-60 hyökkäyksen pysähtymisen takia on kaupunkiin ehtineen kärjen ja alemman rintaman välille syntynyt vaarallinen aukko useiden tuntien ajaksi. Sitä paikkaamaan siirretään toisen jääkäriprikaatin 5. pataljoona, jonka tehtävä on varmistaa, etteivät neuvostojoukot pääse katkaisemaan tietä. Kello 14.45 aloittaa taisteluosasto Komonen hyökkäyksen hänelle jätetystä rautatielinjasta kaupungin pohjoisosaan. Taisteluosasto jakautuu kahtia. Sen pääosa puskee asutuskeskuksen läpi ja pienempi komppanian vahvuinen osa kiertää pohjoisen kautta katkaisemaan tien kohti Lumbuusia ja estämään vihollisen mahdollista vetäytymistä. Kiivaissa katutaisteluissa kaupungin pohjoisosassa osaston komentaja kapteeni Komonen kaatuu ja hänet korvataan kapteeni Lounilalla. Jalkaväkeä tukemassa oleva T-28-vaunu kohtaa myös kaupungissa 2 kevyttä Neuvostoliiton PT-7-vaunua, joista toinen onnistuu rakennuksen takaa piilosta ampumaan suomalaisten vaunua. Laukaus osuu raskaan vaunun konekivääritorniin, tappaen vaunun konekivääriampujan. Menestyksestä huolimatta kevyet BT-7-tankit aloittavat kuitenkin vetäytymisen tietä pitkin pohjoiseen, jossa kohtaavat kiertäneen osan osasto Komosta. Kohtaamisessa neuvostotankit onnistuvat osumaan suomalaisten T-34-tankkiin, joka kuitenkin kestää kevyen tankin granaatin. BT-tankit kiirehtivät jälleen tilanteesta pakoon Lumbuusiin johtavaa tietä pitkin. T-34 lähtee taka-ajoon ja kohtaakin uudelleen väijytykseen asettautuneet panssarivaunut. Tällä kertaa kevyiden panssarivaunujen tuuri kuitenkin loppuu kesken ja niitä huomattavasti raskaampi T-34 ampuu ne tuleen. Iltaan mennessä viimeisetkin neuvostojoukot vetäytyvät kaupungin pohjoisosista ja JR-26 ottaa pohjoisen kaupunginosan kokonaan haltuun. Osasto Komosen asettuessa edemmäs Lumbuusin johtavan tien varteen. Illalla saapuu myös toisen jääkäriprikaatin 6. pataljoona kaupungin eteläosiin vapauttamaan taisteluiden väsyttämän osasto Hynnisen lepoon. Vaikka kaupunki onkin saatu kasarmin aluetta lukuun ottamatta kokonaisuudessaan haltuun, ensimmäisen päivän aikana ei taistelu ole kuitenkaan ohi. Suuri määrä neuvostoarmeijan joukkoja on nyt jääneenä Mottiin Karhumäen eteläpuolelle. Yön aikana neuvostojoukot aloittavat aktiiviset toimet pyrkiäkseen pois Motista. Kasarmin alueelta lähtee liikenteeseen kolonna, joka pyrkii etenemään kaupungin eteläosien läpi. Kolonna kuitenkin tuhoutuu kauttaaltaan toisen jääkäriprikaatin 6. pataljoonan tuleen. Saman yön aikana neuvosto-osasto pyrkii rantajäätikköä pitkin hiipien ulos Motista, mutta törmää kuitenkin JR-26 puolustusasemaan Kumsajoen suulla. Kun sekään ei onnistu, pyrkivät neuvostojoukot raivokkaalla hyökkäyksellä läpimurtoon rautatielinjan länsipuolella. Suomalaisten puolustuslinjat kaupungissa kuitenkin pitävät, vaikka vahvistuksia joudutaankin siirtämään osastosta toiseen päivän aikana, niin että lopulta JR-26 sotilaita taistelee kaikkialla kaupungissa. Pohjoisessa vahvistetun ensimmäisen jääkäriprikaatin hyökkäys jatkuu kaupungista itään. Kärkeen on vaihdettu taisteluosasto Häkkinen, joka ei ole vielä ottanut osaa taisteluun. Myös toimintakuntoiset panssarivaunut on siirretty Häkkiselle. Kaupungin ulkopuolella JR-60 pääsee etenemään kasarmialueen länsipuolelle, mutta ei pääse yhteyteen kaupungissa taistelevien suomalaisten kanssa neuvostojoukkojen edelleen puolustaessa kasarmin aluetta. Sen alapuolella hyökkäävät JR-45 ja 56 eivät myöskään saa vihollisen puolustuslinjaa murretuksi. Motti neuvostojoukkojen ympärillä tiivistyy, mutta puolustajat eivät ole valmiita antamaan periksi.
Seuraavana yönä neuvostojoukot kokeilevat ulosmurtautumista reilun 100 miehen voimin suoraan jään poikki itään. Vasta jäätynyt Lahden pohja ei kuitenkaan kestä sotilaiden painoa ja neuvosto-osasto kääntyy takaisin. Seuraavana päivänä JR-60 onnistuu vihdoin saada kasarmin alue haltuunsa ja JR-60 pystyy nyt suuntaamaan yhdessä toisen jääkäriprikaatin 6. pataljoonan kanssa kohti etelää. Kokoon puristuva motti pakottaa vihollisen viimeiseen uhkarohkeaan pakoyritykseen. Se suuntaa jälleen jäälle suurehkolla ajoneuvorivistöllä. Kova pakkanen on vuorokaudessa vahvistanut jäätä, mutta suomalaiset ovat aavistaneet yrityksen. JR-56 lohkolle, rantaan, on toimitettu raskaita ilmatorjuntakonekiväärejä, suorasuuntaustykkejä ja valonheittimiä. Myös tykistölle on valmiiksi sovittu omat maalialueet jäälle. Tunnin kestävästä tulimyrskystä selviävät läpi vain harvat, ja eloon jääneistä monet vetäytyvät takaisin mottiin. Kello 19.30 saavuttaa suomalaisten pohjoisesta edennyt hyökkäys JR-56 asemat. Viimeistenkin mottien purkamisessa menee kuitenkin vielä seuraava päivä. Karhumäen taistelun voidaan katsoa päättyneeksi iltapäivällä 8.12. Suomen voittoon. Onnistuneen valtauksen merkittävimpänä tekijänä voidaan pitää nopeaa murtautumista yhdestä suunnasta huomattavalla hyökkäysvoimalla niin, että puolustaja motitettiin irti kaupungista heti ensimmäisen päivän aikana. Neuvostojoukkojen asemaa heikensi se, etteivät ne kyenneet reagoimaan tilanteeseen ja ensimmäiset vastahyökkäykset nähtiin vasta kun taistelu oli jo kääntynyt selvästi suomalaisten hyväksi. Karumäen ja Poventsan valtaus joulukuussa jäivät Suomen hyökkäysvaiheen viimeisiksi taisteluiksi ja niiden jälkeen siirryttiin asemasotaan. Karhumäen taistelu jäi historiaan jatkosodan suurimpana kaupunkitaisteluna. Jos tykkäsit videosta, laita peukku ja kanava tilaukseen. Se auttaa kanavaa kasvamaan ja tukee uusien jaksojen tuottamista.